Terve taas. Mä kuljeskelin tässä aamupäivän tällä villipihalla ja mieleen pulppus monta erilaista videoideaa ja mä ajattelin, että ihan tämmönen extempore vlogi, pläjäys. Täällä on nimittäin monta asiaa, josta mä uskon, että olisi mielenkiintoista sun kuulla. Tuossa on yksi aivan ykkös pölyttäjäkasvi, mitä mä oon oikeastaan koskaan nähnyt. Se on aivan täynnä kimalaisia ja perhosia ja kukkakärpäsiä. Mä ajattelin, että sua saattaisi kiinnostaa, jos oot koskaan miettinyt, että mikä olisi ainakin semmoinen varma valinta. Siinä mielessä mennään katsomaan se seuraavaksi. Mä vähän päivitän tätä villipihan yleiskuvaa. Nyt on elokuun alku. Tässä alkukesästä mä oon tehnyt tämmöistä vastaavaa kierrosta täällä, niin lupailin, että sitten loppukesästä katsotaan myös, tai nyt loppukesä lähestytään, niin miltä se sitten tässä vaiheessa näyttää. Tässä on nimittäin paljon hyvää, mutta tässä on valitettavasti ongelmia, ainakin tällä meidän villipihalla. Ja tässä nyt saat filtteröimättömänä paljastuksen siitä, että mikä mä tässä katson tuonne alaviistoon, koska niin, mä näytän, mikä tämä ongelma on tässä. Tämä kesä on ollut myös sään suhteen vähän ehkä poikkeuksellinen. Alkukesä sinne oikeastaan heinäkuun alkuun asti oli ainakin täällä tosi viileä. Sai suurin piirtein olla pitkähihaisissa kaulahuivissa, kun pihalla kulki. Sen jälkeen on ollut nyt 3 viikkoa aivan älyttömän kuuma ja sitten tuli aivan valtavat sateet. Tämä on ollut laidasta laitaan tällaista hyppimistä ja mä oon huomannut, että se on kyllä perhonen lensi sinne jalkoihin. Huomannut, että perhonen että tämä olosuhteet on ollut monella lailla kuormittavia tai se on asettanut selviä haasteita, joita mä en ole pystynyt ainakaan ennakoimaan tässä pihalla. Tämä nurmikko on aika hauska. Mä viimeksi pistin vähän semmoista äänestystä pystyyn, että mitä tehdään, että leikataanko vaiko eikö. Ei leikattu. Tämä on ollut aika hauska tämä meidän viidakkomainen nurmikko. Mä teen ehkä siitä vielä jossain vaiheessa ihan oman videonsa, koska mä oon oppinut siinä tosi paljon tämän pienen projektin kautta. Ja sitten ihan videon lopussa mä käyn vähän tästä kanavan tilanteesta vielä läpi. Tämä on ollut vähän epätyydyttävää mulle ainakin tämä tahti, millä mä oon pystynyt tätä tekemään, tai aika, resurssi, jonka mä oon pystynyt tälle omistaan. Mulla on jo nyt tosi paljon videoita tekemättä. Heinäkuu on ollut aika hiljasta. Ihan vaan tällaisten oikean elämän rajoitteiden vuoksi. Mä kerron loppuvideossa tosiaan asiasta vielä vähän enemmän, mutta nyt lähdetään kierrokselle. Mä näytän tosiaan, itse asiassa voisin kallistaa kameraa vähän jo tuonne Niin, tämä on se ongelma. En tiedä näkyykö, katsotaan pian vähän tarkemmin. Niin, lähdetään kierrokselle ja mä näytän sulle sen parhaan pölyttäjäkasvin, mitä mä tiedän. Lähdetään tuttuun tapaan tästä samasta pisteestä kiertämään. Eli en tiedä kuinka hyvin se äsken näkyi, mutta nämä pietaryyrtit, jotka on mun jokavuotinen riemastus ja kauhistus. Ne on tosi kivoja pölyttäjäkasveja, ihan siis todella varmoja kukkijoita ja kasvaa todella voimakkaasti, mutta niin, nyt kun tuli ne kaatosateet, niin nämä oli päässyt siinä helteissä venähtämään aika pitkiksi. Mä en tiedä, mä en varmaan saa kuvaa, mutta jos mä menisin tuohon vierelle seisomaan, niin ne olisi mun mittaisia nämä pietaryyrtit. Ne on lakoontunut tänne niissä kaatosateissa, joita tuli tuossa ihan vähän aika sitten. Kaikki täällä repsottaa tällainen tänne nurmikolle. Tässä pitäisi mennä siis kulkuväylä tässä näin. Ja täältä se nyt näyttää. Että mä oon niitä pikkusen yrittänyt tukea. Mä en tänä vuonna leikannut niitä, niin kuin mä jo viime vuonna tein, että mä siinä kesäkuun loppupuolella katkasin ne, niin se hillitti vähän niistä tuli semmoisia niinku tiheämpiä ja lyhytkasvuisempia, mikä oli parempi. Mutta nyt tässä on tosiaan, nämä on nyt ihan tänne kaatunut. Ja syy ei ole siis se, että mä suosin villikasveja mun pihalla, vaan syy on se, että tuo maa on niin paksua. Se on niin ravinteikasta, että tämmöisessä karussa maassa hyvin pärjäävät kasvit, nämä venähtää tällaisiksi. Aivan siis toi on varmaan lähemmäs 2 metriä toi varsi nyt.
minäkin jään sille jo kakkoseksi. Niin, ne kaatuu tänne, ei ne pysy pystyssä. Ja sitten täällä näitä ammust ahdekaunokkeja niin kaatuu tänne niiden päälle. Ja olisi kaikkea muutakin kivaa täällä alla, mutta ne nyt sitten, nämä pietaryritit tekee tällaiset temput tässä penkissä jatkuvasti. Mä veikkaan, että mä tänä vuonna teen niin, että ennen kuin ne on edes ehtinyt loppuun kukkia, niin mä jo katkon ne tuolta. Yritän saada tätä biomassaa tästä pois, ravinteita pois, köyhdyttää tätä maata, josko se nyt sitten alkaisi tässä lähivuosina sitten mennä oikeaan suuntaan. Mutta se mitä täällä on kyllä tosi kivasti, se ei nyt enää näy, mutta ne oli nämä kyläkurjen polvet. Ne tulee tämmöisessä niinku, ne on kypsiä ne nämä siemenet, niin sinne tulee tavallaan semmoinen, niinku, en tiedä saanko mä sitä nyt näistä just näkyviin, mutta semmoinen niinku jousi, minkä päässä nämä siemenet sitten on. En mä nyt tietystikään saa sitä tästä nyt tähän hätään näkyviin, mutta niitä on tosi helppo tästä sitten poimia. No tossa näkyy. Tommonen. Niin tosi helppo näitä poimia tästä ja mä käytän näitä tosi paljon sissikylvössä. Niitä on helppo siis siemeninä kerätä, mutta mä tykkään niistä myös kukkina ihan hirveästi. Musta on tosi kauniita, semmosia sinisiä, violetteja väripilkkuja, niin ilman muuta nämä on sissikylvössä oikein priimaa. Mä näytän pari muutakin tässä ohimennen, kun tämä maitohosmatilanne on ollut taas komea. En tiedä nyt näkyykö se kuinka tässä, mä zoomaan vähän, mutta aivan täynnä kimalaisia, perhosia, kaikenmoisia pölyttäjiä. Mielestäni nämä on tosi kauniitakin nämä maitohorsmat. Ne on myös tosi pitkäksi kasvanut ja osa niistä lakoontui niissä kovissa sateissa. Mutta Tää on nyt taas tämmönen vaihe tässä penkissä, että tää nyt näköjään jostain syystä näitä maitohorsmia näin paljon puskee. Mutta ei mitään. Mä varmaan sitä vähän rajoittelen tuossa hetken päästä. Täällähän pitäisi siis tosiaan, niin kuin ehkä tästä näkyy, niin täällä pitäisi olla tämmöisiä kelloja, kissankelloja. Tuossa on kurjenpolvi. Täällä on näitä siankärsämöitä. Ja sitten, niin kuin viime videossa taisi olla joku osassa sanoi, keltasauramo. Yritin jotain keltanoa tai keltamoa, jotain semmoista, mutta keltasauramo oli tämän. Ja tää on varmaan kyllä kiitollisin kukka näissä mun villiniityissä, kun se on tommonen mun mielestä kiva väripilkku ja se on semmoinen oikein old faithful. Se tulee kyllä joka ikinen kesä tuolta aika isoissakin määrin esiin. Mutta sitten näitä sissikylvökasveja lisää. Tässä on nyt puna-ailakki kukkinut. Katsotaan saanko mä tästä. Tää on tässä niinku pieniä tynnyreitä nämä. Ja sinne tulee nämä siemenet. Siemenet on aivan superhelppo tosta vaan kallistaa johonkin vaikka rasiaan tai pussiin ja ottaa talteen ja nakella ympäriinsä. No joo, sissikylvö on ollut näin helppoa koskaan. Mä korjaan mikkiä, sori. Sitten tässä vielä yksi aivan mega hyvä sissikylvö kasvi. Tämä on myös mega hyvä pölyttäjäkasvi, ruusuruoho. Muista tää on aika kauniskin. Katsotaan, olisiko tässä yhtään semmoista valmista. Laitan tuota vähän nyt kauemmas tuohon. Niin. Tuossa näkyy ainakin. Kun kamera tarkentaa, ne alkaa vähän niin kuin rusehtaa tolleen, niin nämä lähtee ihan tälleen vaan tällaista niin kuin sellainen karvatupsu päässä tavallaan. Noin, tällaisia. Näitä vaan sitten nakella ympäriinsä. Helppo kylvää kerätä tuosta talteen ja kylvää sitten sissikylvönä minne haluaa. Ja niin kuin näet, täällä on näitä kimolaiset, koppakuoriaiset perhoset todellakin tykkää tästä kasvista. Täysin luonnonkasvi, niin kuin noi edeltävätkin. Mutta sitten nyt päästään tähän itse asiaan. Mä en malta olla tätä kyllä hehkuttamatta. Tää on siis nämä mun nauhukset. Tää on aivan älytöntä, miten paljon näissä on kimalaisia. Tänään tässä oli myös amiraaleja, keisariviittoja, sitruunaperhosia,
Oliko jotain, mitä mä en nyt muistakaan, mutta siis tässä niinku yhdessä kukassa voi olla kerralla niinku 5-10 kimalaista. Mä en ole ikinä nähnyt, että mikään muu niinku näin paljon vetäisi näitä puoleensa. Tämä on siis kallionauhus. Mä laitan tähän ruudulle sen tarkan lajikkeen, mikä tää on. Tässä on tässä niinku pyöreät lehdet ja tommonen pitkä sarjamainen kukinta. Ja tää ei ole siis lähelläkään vielä täydessä, vaan se jatkuu vielä, että tästä tulee semmonen ihan mielettömän iso. Ja se on siis, tässä on niin paljon pölyttäjiä, että mä en ole siis missään ikinä nähnyt vastaavaa. On varmasti muitakin hyviä pölyttäjäkasveja siellä nyt joku kommenteissa, ja siis saa toki sanoa kommenteissa, en mä sitä millä lailla pahastu, mutta että niin kuin eri puolilla Suomea voi olla, että erilaiset kasvit toimii paremmin, mutta tämä on ainakin todella kestävä kasvi ja aivan takuuvarma hitti. Että eikä ole millään lailla haitallinen tai ongelmallinen vieraslaji. Tässä on yksi tämmöinen suositus, vahva suositus multa. Ja ihan vaan tämmönen vähän, olen taas mikkiä, sori, joudun vähän korjaamaan. Noin. Tämmönen kuriositeetti. Tässä on 2 muutakin nauhusta. Tuo on joku siementaimesta otettu valtikkanauhus, mutta tästä ei tiedä kukaan mikä se on. Mä en ole sitä siihen nimittäin istuttanut. Se on ensinnäkin, jos katsot ensin pyöreät lehdet ja ehkä vähän tämmönen kirkkaan keltainen, vähän paksumpi toi kukkasarja tossa, niin verrattuna tähän, tässä on tällaiset liuskottuneet lehdet ja tuo on niin kuin kapeampi. Kyllä nämä kimalaiset tästäkin tykkää, mutta ei tykkää niin paljon. Mä huomaan, että toi toinen on paljon. No niin, siellä tuli keisariviitta. Ensin sinne. Se on kaunis. Nyt kun mikä. Sillä oli äsken kumppani tossa, ne lenteli kahdestaan ja en tiedä, jotain vispilakauppaa kävivät sitten, mutta niin, tämä on vähän kapeampi. Jostain syystä ei yhtä mega hyvä menestys kuin tämä nauhus. Mutta tosiaan, noin kukkien muoto, lehtien muoto ja sitten on tämä mysteerinauhus. Mietin, että voiko tää olla noiden 2 hybridi. Tässä on niinku liuskottunut täältä kärjistä, mutta enemmän muun mielestä kuitenkin muistuttaa tuon pyöreitä lehtiä. Että voiko tää olla, että tää on hybridi. Tässä on myös vähän kaposemmat. Nämä kukat muistuttaa valtikkanauhusta. Ne on väriltään myös pikkusen tummempia kuin noi. Samalla lailla kuin lähempänä noiden kukkia. Mutta mä en ainakaan muistaakseni ole tähän mitään nauhusta kylvänyt, että niin. Eikä täällä kukaan muu ole ennen mitään kasveja mihinkään laittanut. Eli mä vähän epäilen, että tää on tosiaan hybridi. Näiden 2 risteytys. Siinä on hetkinen, onko tää nyt liuskaperhonen? Otas mä zoomaan vielä tähän. Vai herukkaperhonen, mikä tää oli? Mä en nyt ihan tarkalleen muista tätä nimeä. Mitäs tietää, mä tykkään perhosista hirveästi, mitäs ne ulkoa muistaa, mutta ei nyt yhtäkään lonkalta osaa sanoa, mutta nää, niin kuin nyt tästäkin näit, niin vetää kyllä näitä perhosia puoleensa. Käyn vielä tuolla katsomassa tätä toistakin, koska se on niin hieno. Siellä perhosia, kimalaisia, kukkakärpäsiä. Aivan täynnä. Koko päivän, niin kauan kuin tämä kukkii. Eli tästä elokuun alusta, ainakin nyt pari viikkoa, mitähän tässä menisi, niin aivan vääränä näitä kimalaisia. Otan vähän tästä isompaa kuvakulmaa. En tiedä. Mä oon ainakin näistä ihan innoissani. Mä en tiedä, onko
ihan kaikille katsojille yhtä siistejä, mutta mä oon tästä tosi tyytyväinen. Vaikka mä niin kun suosinkin ensisijaisesti pihalla aina näitä luonnonkasveja. Mulla on täällä useampi luonnonkukkapenkki tai luonnonkukkaniitty penkkeihin kylvettynä, mutta mun mielestä nämä kysymykset ei tarvitse olla joko tai. Täälläkin matalalla näkyy joku luonnonkasvi tässä, mä en muista tämän nimeä. Odotas, mun tää zoomaus nyt vähän, tää tarkennus vähän hämättää, niin mä laitan uuden videon. No niin, eli tämmösiä siellä kimalaiset perät. Nämä on siis tietysti nämä luonnonkasvit oikein hyviä, mutta ei tarvitse olla joko tai. Näissä on aika usein täydentää toisiaan. Luonnonkasvit tuo sitä elinympäristöön on niin kuin muuten ruokaa vaikka perhosen toukille ja näin poispäin. Piilopaikkoja ja kaikkia semmoista. On ehkä niin kuin kytkeytyneenä tähän lähiluontoon se on ihan eri lailla, mutta sitten kun tarvitsee tämmöisiä pörjäisbuffetteja oikein, niin miksi ei käyttäisi sitten tämmöisiä hyväksi ja turvalliseksi todettuja pörjäismagneetteja, josta nyt on vain hyötyä. Täydentää mun mielestä tällaista villipihaa oikeinkin hyvin. Käydään vaikka tossa vielä. Mä sitten näytän seuraavaksi vähän tätä nurmikkoa. Tässä on se mun resetoima penkki. Se ei ole ehkä nyt ihan mennyt siihen pisteeseen, kun mä olisin toivonut. Se on aika villi. Sieltä paljon on ollut näitä päivänkakkaroita, jotka on sieltä ponnahtanut sen sileäksi leikkaamisen jälkeen. Ja sitten näitä kelloja. Onkohan tämä nyt hirvenkello, varsankello, mikä tämä on? Mun pitäisi vielä tarkistaa. Laitetaan sekin ruudulle. Näitä on ponnahtanut. Tämä piti olla niin kuin kelloniitty alun perinkin. Semmoinen siemenseos tähän kylvettiin, mutta siellä on nyt vähän kaikenmoista ja se on tää ehkä villipihan tämmönen henki, että ei se niin haittaakaan, että siellä sitten lopulta kasvaa mitä siellä kasvaa. Sori, jos mä vähän heilun tässä kameralla. Mulla paarmoja pörrää sen verran ympärillä, että mä joudun aina niitä hätistelemään, mutta sellaista tämä elokuu nyt vaan on. Niin, tämä nurmikko. Se ei ole pituutensa puolesta oikeastaan tapahtunut mitään sille sen jälkeen, kun viimeksi tästä videota tein. Ja huomaat ehkä, että tällaiset ruohotupsut täällä, ne on mennyt niin kuin ruskeaksi. Mennään vaikka vähän lähemmäs jotain semmoista tupsua. Että niin kuin pituuskasvu tässä on loppunut. Ei tämä oikeastaan niin kuin hirveästi muuttunut. Nämä on mennyt nyt niin kuin siemeneen. Mä uskon, että tätä kylväytyy nyt tätä ruohoa tänne aika paljon itsestään. Erilaisia ruoholajeja. Ja täytyy kyllä sanoa, että mä oon tietyllä lailla vähän ihastunut tähän. Mä mietin, että tuleeko tässä nyt joku ongelma. Onko tässä nyt joku ongelma, mikä tästä sitten vielä seuraa? Koska mä en nyt ainakaan oikein keksi, että mikä tässä voisi olla se ongelma, kun. Tää on siis verrattuna semmoiseen leikattuun nurmikkoon, joka on mun mielestä usein vähän semmoinen, kun se on ajettu, niin se on vähän semmoinen pistävä. Niin kuin ne pienet ruohonkärjet siellä, ne on semmoisia teräviä, ja sitten sitä ruohon silppua tarttuu, ja jos nyt vaikka meet tuohon makaamaan, niin sitten on selkä ihan semmoisessa ruohosilpussa, ja se on vähän semmoinen, se ei ole semmoinen pehmeä. Tää on niin kuin patja, niin kuin semmoinen niin kuin kangas. Siis aivan niin kuin mega pehmeä ja ihana. Ja sitten tää on koko ajan semmoinen kosteen viileä täältä, paitsi nyt ihan aurinkoisimmalta kohdilta tietysti, mutta tää on semmoinen kosteen viileä, siellä on hirveästi sammakoita, semmoisia pieniä, on siellä niitä semmoisia isompiakin hyppinyt, mutta varsinkin nyt just ihan viimeisen viikon, siellä menee, en tiedä näkyykö, siellä hyppii, näitä menee paljon täällä. Musta tuntuu, että ei tämä mun mikrofoni nyt meinaa pysy ollenkaan, mutta sen käteen. Mä vähän veikkaan, että siellä on nyt sen verran semmonen täällä kätköissä, niin täällä niin kun lämpötila pysyy viileänä ja kosteana olosuhteet, niin siellä on sammakoiden hyvä olla. Ja sielläkin hyppi äsken.
Näkyykö se tuolla? Jossain se siellä. Tuolla. Ui. Näkyykö se kamerassa? Siellä meni. Niin. Ihan erilaiset olosuhteet siellä kuin nyt sitten perinteisellä nurmikolla, joka on aika kuiva, aika kuuma, lyhyeksi leikattu, pistävä, semmonen säiden armoilla. Ei siellä sammakot pysty siellä seassa elämään, muuta kuin ihan hetken siellä hypähtelemään. Siinä on muuten tämä kilta. Voitaisiin siitäkin ehtiä video tekee jossain vaiheessa, mutta kaikki on tosi hyvässä kunnossa, paitsi tämä luumu. Mutta musta tuntuu, että se luumukin on nyt semmoisessa taitekohdassa, että se niin kun, jos se tästä kesästä selviää ja talvesta, niin mä uskon, että se pääsee tästä jaloilleen. Se on, yritti niin kun tehdä muutamaa luumua tossa, mutta nyt mä en kyllä enää löydä niitä alkuja. Kirvat ja murkut oli tämän kimpussa kyllä pahasti, mutta joo, täälläkin tämä nauhus on tosiaan ihan täydessä iskussa. Raparperin, nämä on siis nämä lehdet, niin pieni juurakko siihen viimeksi, nämä on niinku isompia kuin vessanpöntön kanssa. Valtavia. Ja kaikki, täällä oli leskelehtiä ja oli siankärsämöä ja nämä on varmaan muuten juurivesoja tuosta lumpuusta. Sitten tässä oli vielä tuo hiirenvirna. Onko sitä vielä? Kyllä mä niitä jossain vaiheessa näin, mutta onko niin, että se on jäänyt nyt vähän? Ja mitä on tuolla? Tuolla näkyy. Tuolla on hiirenvirna, eli on kaikki jäsenet vielä. Ja kuinka ollakaan toi minttu on kyllä voimissaan, se on aika kasvuvoimainen. Niin ja narsissit. Sielläkin, kato, 2 sammakkoa menee. Siellä ja tuolla toinen meni. Jossain tuonne hyppy. Siellä. Kivellä tuolla. Tuossa. Niin, narsissitkin. Mä sanoisin, että tää on aika hyvin tämä barrier tässä toiminut nyt ei ole päässyt tuo ruoho silleen leviämään. Mä oon tästä ihan pikkusen käynyt näitä rönsyjä ja tämmöstä poistamassa, mutta aika hyvin tämä seinämä pysynyt, vaikka täältä on ihan hirveä tämä paine näillä rikkakasveilla. Ja nyt mä vähän pelkään, että tämä yksi asia, joka tässä ehkä kostautuu tässä mun nurmikkokokeilussa, on, että nyt kun nämä siementää, niin yhdessä heinässähän on helposti satoja siemeniä. Niin onko mulla täällä nyt aivan joka paikka täynnä sitten heinää ja tätä rönsyleinikkiä, joka on tämän pihan yhdenlainen vitsaus. No kivahan se on, kun se kukkii, mutta mulla on sitä täällä, no niin kuin näet, niin se on ihan kaikkialla, ja jos mä sitä yritän rajoittaa, niin se kyllä valtaa noi penkitkin. Eikä mulla joku ajatus kesken. Mä puhuin tästä nurmikosta, kuinka se on tämmönen viileä ja pehmeä ja tietysti aika helppohoitoinen, ei ole mitään tarvinnut tehdä yhtään mitään. Ja siis todellakin kaikki nauttii. Koirat nauttii, koko perhe nauttii. Tää oli kyllä niin kuin paras ratkaisu pitkään aikaan. Tää mun vaimo on vähän tuolta niin kuin Varsinais-Suomen suunnalta saaristossa, on viettänyt paljon kesiään semmoisella, se on semmoinen vanha maatila tavallaan ollut. Ja se sanoi, että se on ollut just samanlainen tunnelma, semmoinen ketomainen nurmikko, tai semmoinen, niin, no keto, jossa niin kun ne on lapsena juossut, ja tämä on ollut tunnelmaltaan tosi samanlainen. Ja sitten kun mulla on näitä villiniittyjä täällä, niin tänne rupeaa nyt sitten näitä, tässä on nyt sitä pietarirttiä, niin monenlaisia erilaisia kasveja leviämään. Vadelma, tämä ei nyt kyllä tarvitse levitä ollenkaan. Se on tuossa on toi vadelmapusikko ja keltasauramoa tänne on tullut ja ties mitä noista penkeistä. Ja varmasti tulisi paljon lisääkin, jos mä antaisin tämän sukkession jatkua tällä lailla. Ja mä ihan nopeasti sanon muutaman sanan tästä vadelmasta, koska oli jännä havainto tänä aamuna. Tänne rupesi tulemaan nyt marjoja aika myöhään verrattuna aikaisempiin vuosiin. Nämä on aivan niin kuin mahtavia. On tosi pikkusen tuommoista pientä mustaa, mutta löytyisikö? Oi, että kun on hyviä. No tossa. Siis tällaisia virheettömiä. Nämä ei ole ihan niin isoja kuin semmoiset tarhalajikkeet, jalostetut lajikkeet, joita mulla on tuolla kasvatuslaatikoissa 3 eri laatua. Mutta ne on kaikki melkein semmoisia mustia ja tai siis semmoisia rupisia, huonokuntoisia,
se aika epätyydyttäviä syötäviä. Tää villilajike, tai niin siis villivadelma, nämä on aivan oikeasti virheettömiä nämä, ja näitä on tosi paljon. Näissä ei ole tämä maku on kyllä raikas. Mä tykkään näistä. Ne on makeampia ne jalostetut lajikkeet, mutta no, ihan pientä on tuolla. No ei se nyt ole mulle mitään väliä, mutta oli vaan tämmönen havainto, kun mä vertasin niin kuin laatua. Tässä on huomattavasti enemmän marjoja ja ne on laadultaan, niin kuin, no, mausta voi olla mitä mieltä haluaa sitten, se on makuasia, mutta että niin kuin laadultaan nämä ei ole semmoisia rupisia ja huonokuntoisia niin kuin ne muut vadelmat. Eli mä veikkaan, että tämä on jollain lailla vastustuskykyisempi tämmöisiä tauteja ja tuholaisia vastaan. Sieltä tulee kyllä paljon marjaa tänä kesänä. Ja nyt ensimmäistä kertaa myös näin, että tänne oli tulossa näitä hedelmiä. Mä kysyn kirsikkaluumu tämä. Kun mä sanoin, että jollain aikaisemmalla videolla, että kovasti on joka vuosi kukkinut, varsinkin tänä vuonna kukkinut, mutta ei ole tullut kertaakaan hedelmiä. Nyt näyttäisi tulevan. Mielenkiinnolla odotan, että onko ne minkä makuisia. Mä mietin, että onkohan tässä on nyt tosiaan koko komeudessa on tämä lakauntunut pietarirkittipenkki. Mä menen varmaan kyllä, mä kokeilen noita varmaan vähän jollain nostaa ja katsoa mitä siitä tulee, mutta ehkä kyllä joudun leikkaamaankin sitten, mutta toivottavasti tämä ei nyt niin kuin lannista ketään tämmöisten villiniittyjen perustamisesta. Tämä oli niin kuin se mun virhe laittaa liian paksuun maahan. Tämä ei olisi tämän näköinen honteloita, tämmöisiä pitkiä varsia vaappuvana. Tämä ei näyttäisi yhtään tältä, jos tämä olisi tehnyt alusta asti oikein, eli semmoisen hiekkapitoiseen köyhään maahan kylvänyt nämä, mitä minä en tehnyt. Ja tässä on nyt sitten se tulos. Tähän asti, siis ihan näihin viimeisiin sateisiin astihan tämä on ollut, kaikki on ollut ihan pystyssä ja hienosti, ja se on ollut tosi semmoinen tuuhea ja elinvoimainen, tai semmoinen niin kuin kukkiva ja kaunis. Mutta nyt, kun nämä pääsi venähtään, tuli ne kovat rankkasateet, joihin ne ei ollut koko kesänä tavallaan tottunut, niin tämmöiseksi se nyt sitten meni. Eikö se ole niin, että jos et pysty piilottaa sitä, niin korostaa sitä, niin mä nyt tulin puhetta puhumaan tähän näiden lakoontuneiden pietarirttien keskelle. Mä sanoin tuossa alkuvideossa, että mä nopeasti puhun vähän kanavan tilanteesta tässä samalla. Mä en ole saanut videoita ulos siihen tahtiin, kun mä olisin toivonut lähellekään. On ollut vaan pakko todeta, että ruuhkavuodet ja työ vie niin paljon aikaa, että mulla ei riitä yksinkertaisesti semmoista energia-aikaresurssia, mitä mä haluaisin tälle antaa. Että mulla on nyt semmoinen vähän isompi video, jonka mä todennäköisesti postaan vasta tämän. Se on mulla kuvattuna 10 biodiversiteettitekoa, parasta biodiversiteettitekoa. Se on, mä uskon, että sä tulet tykkää siitä videosta. Se oli mun mielestä onnistunut ja se on nyt kuvattu, mutta se on vielä leikepöydällä editoitavana. Eli siinä menee mulla vielä pautteerallaan viikko, että mä saan sen nykyisellä tahdilla valmiiksi. Mutta muuten niin näitä vapaamuotoisia videoitahan mä oon tässä nyt julkaissut. Näitä mun on helppo tehdä, niin kuin tänäänkin tää oli täysin extempore tämmönen vetäsy, mutta mä haluaisin ihan semmosia kunnon videoitakin tehdä. Oikein missä johonkin yhteen aiheeseen pureudutaan kunnolla. Mä haluaisin semmosia tehdä. Siinä on aina se käsikirjoittaminen ja valmistelu ja kaikki semmoinen, se vie tosi paljon aikaa. Se kuvaaminen itsessään ei vie ihan hirveän paljon, mutta se käsikirjoittaminen ja sitten se editointi, ne vie tosi paljon multa aikaa ja mä en ole valitettavasti sitä pystynyt tekemään niin paljon kuin mä olisin halunnut. Mulla on nyt vähän lomaa loppukesästä, että mä uskon, että mä saan hyviä videoita ulos tässä. Mä uskon, että se mun sissiniitty video, jonka mä tuun vielä tänä kesänä tekemään, niin mä uskon, että se tulee olemaan aika hyvä. Mulla on paljon ideoita siihen. Ja se on ehkä semmoinen, mistä Suomessa ei niin kuin, mä en ainakaan oikein nähnyt kenenkään puhuvan. Onhan siis villiniittyjä kyllä
kylvetään joka paikassa, mutta semmoinen vielä tämmöinen niin kuin sissiviljely, sissiniitty ajatus, niin mä en ole nähnyt siitä hirveästi suomen kielellä materiaalia oikeastaan, en YouTubessa enkä muuallakaan. Ulkomailla sitä on aika paljon. Guerrilla gardening ja guerrilla seeding, seed bombing, tämmöisiä sanoja käytetään semmoisessa vähän kun ihmiset ottaa itse oikeuden käsiinsä ja ennallistaa tai kylvää tämmöisiä luonnonkasveja semmoisille alueille, jotka on sitten vaikka jäänyt paljaksi tietyömaiden tai muiden, niin kuin tietyömaita, jotka on jäänyt paljaksi tai tämmöistä, niin sinne kylvävät. Mutta jätetään nämä asiat nyt sinne sissiviljelyyn. Olen innoissani siitä tulee hyvä video. Mutta niin, tämä kanavan tila. Mä tosi mielelläni ottaisin palautetta vastaan, että toimiiko tämän tyyppiset vapaamuotoiset videot, kun nämä on nyt vähän niin kuin kantanut tätä kanavaa, onko jotain aiheita, josta nyt aivan erityisesti haluaisit sinä kuulla lisää, tai jos olet jakanut tätä videota, niin oletko kuullut, että jotain aiheita, mitä paljon puhututtaa, että olisi kiva saada siitä vaikka mun näkemystä tai lisää tietoa. Ja se haitalliset vieraslajit, sekin video on käytännössä, siis on käsikirjoitettu ja osittain kuvattukin, se on mun pitänyt tehdä jo kuukausi sitten. Mä en vaan saa sitä aikaiseksi, kun ei vaan kerta kaikkiaan riitä aika sen tekemiseen. Nyt lupiinitkin on jo kukkinut, se on vähän niin kuin se aalto jo mennyt, mutta kyllä mä ajattelin, että mä teen sen tässä nyt vielä elokuun aikana. Kauheasti mä lupailen näitä videoita, mutta se on niin pitkällä jo, että mä uskon, että se vaatii niin kuin viimeisen rypistyksen vaan, kun mä vaan saisin sen aikaresurssin. Tässä on myös se, että mä oon ollut heinäkuun ajan käytännössä koko ajan kipeä. Mä en tiedä, kuuluuko se nytkin mun äänestä ja tästä ajoittaisesta röhinästä. Kurkku on ollut aivan sökö ja kyllä se, vaikka niin kuin ei ole sellaista kunnon tautia ollut päällä, että niin voisi sanoa olevansa sairas, niin se on koko ajan semmoinen negatiivinen kerroin kaikessa, että se vie voimia ja sitten ei saa itsestään, just vaikka näitä videoita ajatellen, niin ei saa niin kuin itsestään ulos sitä, minkä haluaisi. Ja niistä tulee helposti sitten vähän semmoisia latteita. Ja kyllä se, jos ei se energia itsellä ole niin kuin tavallaan kohillaan siinä videota kuvatessa, niin kyllä se välittyy varmastikin sitten katsojalle, että mä haluaisin tehdä kuitenkin semmoisia videoita, joista mä itsekin voin olla ylpeä ja jotka oikeasti tuo lisäarvoa, eikä vaan semmoista YouTuben täytettä, jotta mä nyt elokuussa yritän saada näitä aiheita ulos. Nämä asia vähän kiertää tässä, sori. Mutta tässä on myös ollut vähän surullisia uutisia mun elämässä tai tässä meidän perheessä. Mä puhun siitä ehkä myöhemmin omalla videollansa enemmän, mutta se on ollut myös yksi tämmöinen voimavaroja vievä asia. Nämä on joskus semmoisia ennustamattomia juttuja, jotka tietysti kuuluu elämään, ja en mä ole ainut ihminen, jolle tämmöisiä nyt tapahtuu, mutta monen tekijän summana käynyt nyt sitten niin, että kanava on ollut vähän laiminlyötynä tässä heinäkuun aikana. Mun into näiden videoiden tekemiseen ei ole kuitenkaan mihinkään kadonnut. Mä enemmän kuin koskaan haluaisin tehdä näitä lisää. Mulla on hirveästi vielä ideoita loppukesälle. Ja mä toivoisin ehkä semmoista vuorovaikutteisuutta myös, että mä tekisin oikeasti semmoisia asioita, joita sä haluat nähdä. Ja semmoisella tyylillä, mistä sä tykkäät, tai minkä sä koet jotenkin helposti lähestyttäväksi. Niin mä uskon, että silloin tää on niin kuin molempiin suuntaan mahdollisimman semmoista palkitsevaa ja hyödyllistä. Niin ilman muuta jätä kommenttia, ihan mitä vaan tulee mieleen. Kerro tuolla kommenteissa, mä tykkään lukea niitä. Täällä on ensinnäkin Tammenkodilla aivan ihania seuraajia. Siis todella kivoja kommentteja ja hyvää palautettakin, siis niin kuin rakentavaa palautetta, että mä oon oppinut sieltä kommenteista, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin tosi paljon. Tää on mahtavaa hommaa parhaimmillaan. Ja todella toivon, että jätät kommenttia, kerrot kaverille tästä kanavasta, levität sanomaa. Valitettavasti YouTuben kautta niin se
sen verran näköjään mun loppupohdinta venähti, että kamera ylikuumeni ja katkaisi tallentamisen, joten mä yritän jatkaa siitä, mihinkä mä viimeksi jäin. Mä puhun noista muista alustoista, eli YouTuben kautta mä pystyn tavoittamaan vain tietyn määrän ihmisiä. Kun mun kontentti on suomeksi, niin tavallaan suomalaisia YouTuben päivittäiskäyttäjiä tai edes viikoittaiskäyttäjiä on vain rajallinen määrä. Siellä vielä semmoisia henkilöitä, jotka tämän tyyppisistä puutarha- ja vielä tämmöisistä villipiha-asioista on kiinnostuneita, ne on aika vähän. Eli musta tuntuu, että mä en hirveästi enää semmoista näkyvyyttä pysty tätä kautta lisäämään. Ja. Mä oon nyt sitten muillekin alustoille levittäytynyt. Mulla on ollut siis Instagramissa jonkin aikaa tili, Threadsissa on ollut tili. Mä tein nyt TikTokiinkin tili ja kyllä se on vaan pakko todeta, että siellä se algoritmi on aivan omaa luokkaansa. Siis se on todella ärhäkkä, että siellä kun mulla esimerkiksi toi haiseva kompostivideo, niin se saman tien sai semmoisen 170 000 katsoja niin kertaa, eli niin se, siellä on ihmisiä tietysti paljon, käyttäjiä paljon, ja se algoritmi niin kuin heti pongaa sieltä semmoiset videot, jotka niin kuin saattaisi niin kuin ihmisiä samoin pysymään siinä alustalla, ja se levittää sitä tosi ärhäkästi. Mä tavallaan en tykkää siitä, mä vastustan semmoista periaatetta, että jos mä en niin kuin 3 sekunnissa saa jotenkin sitä potentiaalista katsojaa vangittua, niin se menee jo seuraavaan videoon. Että niin kuin se ei asiat ole mun mielestä semmoisia, että 3 sekunnissa sun pitäisi saada siitä joku käsitys. Kyllähän mun tehtävä toki on tehdä näistä asioista viihdyttäviä sillä omalla tavallani, mutta niin kuin mä olen aikaisemminkin puhunut, musta se on katsoja jollain lailla aliarvioiva, että kaikki pitää olla semmoista tyyppistä, semmoista nopeaa dopamiinivirtaa, muuten se ei niin kuin kiinnosta tai ei toimi ja katsoja karkaa. Ja mun pointti tässä oli nyt siis se, että vaikka mä vastustan tavallaan tällaista lyhyt videoformaattia, semmoista nopeasykkeistä kulutuskontenttia, joku voisi sanoa viraaliksi semmoista kontenttia, niin vaikka mä vastustan sitä, niin mä haluaisin kuitenkin siis saada nimenomaan mun viestiä leviämään laajemmalle. Ja YouTuben kautta mä alan pikkuhiljaa ehkä tavoittaa semmoisen katon, maksimin sille, että kuinka monelle mun videoita tai tätä asiaa pystyy vielä levittämään. Eli sen takia mä oon yrittänyt vähän niin kuin levitä muillekin alustoille niin, että mä saisin sieltä ohjattua sitten ehkä kiinnostuneita tänne, niin että ne tietäisi mun olemassaolosta, tietäisi tämän kanavan olemassaolosta ja löytäisi sitä kautta kanavan äärelle. Että tässä vaiheessa pelkästään YouTubessa oleminen, niin tuntuu, että ei kasvata tätä enää. Ja se kasvaminen itsessään ei ole se pointti. Mä en tällä tienaa juuri mitään. Enkä tarkoitakaan, että pitäisi tienata. Mä saan siis YouTuben mainostuloja kyllä, mutta se jää niin kuin alle euroon se tuntipalkka siinä. Se on merkityksetöntä. Se ei ole niin kuin se, mitä mä tavoittelen tässä, vaan mä haluan, että tätä mulle tärkeää aihetta saataisiin mahdollisimman paljon näkyviin. Mahdollisimman monelle semmoinen helppo tutustumisväylä tähän aiheeseen, koska mä tiedän, että monet on tästä aiheesta kiinnostuneita, mutta ne ei vaan tiedä tästä kovin paljon. Mä en halua mitään vastakkainasettelua tavallaan luoda, mutta niin kuin puutarhaliikkeeseen jos meet, niin siellähän neuvotaan, että tuosta nurmikko ja tuosta muovikankaat ja tuija-aidat ja hyvä tulee, mikä on aika lailla niin kuin päinvastoin se, mitä mä tällä omalla kanavalla ja mitä mä niin kuin, ehkä minkälaista ideologiaa mä itse tässä niin kuin puutarhanhoidossa edustan. Ja mä uskon, että moni olisi kiinnostunut ja vastaanottavainen tämmöiselle, jos ne vaan tietäisi tämmöisestä, mutta kun moni ei tiedä. Eikä sitten koskaan löydä tämmöisen kanavan äärelle. Niin jos sä haluat auttaa, niin parasta mitä sä voit tehdä, niin on jakaa mun videoita. Redditin oli joku laittanut tuossa mun ruokametsä-videon. Sieltä tuli heti semmoinen vyöry katsojia ja seuraajiakin. Ja se on aina kiva, että uusi tämmöinen tavallaan aluevaltaus tulee, uudet ihmiset löytää mun videoiden äärelle ja kuulee näistä asioista. Ja se on se, mitä mä tavoittelen. Puhelin ylikumeni toisen kerran. Nyt on selvästi jotkut somejumalat
kironnut tämän mun videon, mutta tämä oli mun mielestä vielä sen verran tärkeä asia, että mä halusin tämän erikseen vielä kuvata tähän loppuun. Kiitos sulle katsomisesta. Kiitos kaikenmoisesta osallistumisesta, kommentoinnista, videon jakamisesta, ehkä jonkun villikasvin pihaan päästämisestä. Kiitos kaikesta tästä. Oikein mahtavaa loppukesää sulle. Mulla on vielä useita hyviä videoita tulossa tänä kesänä, joten pysy kanavalla. Ja jos suinkin jaksat, niin kerro tästä kanavasta sun kaverille, ehkä jollekin luontokiinnostuneelle puutarha-ihmiselle. Ja nähdään taas pian.